Lotto täytti tänä vuonna 50 vuotta ja Suomihan on pullollaan innokasta lottoväkeä. Me saatiin vinkki, että Ulhossa Joensuun lähellä on peräti 50 vuotta lottoa pelannut porukka. No pakkohan tätä porukkaa lähteä morjestamaan ja kysymään, että mikä on saanut lottoamaan näin kauan. Samalla ajateltiin, että viedään heille pieni lotto ylläri. Moikka moi! Mutta te olette pelannut nyt 50 vuotta lottoa, niin kertokaapas nyt vielä, että mistä tämä kaikki oikein lähti? Joo, tammikuisena pakkasiltana tultiin tiistaipäivänä lentopalloa pelaamasta Kulhon koululta. Siinä oli muitakin kyläläisiä ja televisiosta oltiin nähty tämmöinen lottomainonta pyöri. Päätettiin yhteen. Saattoi olla sillä ensimmäisellä kierroksella useampikin henkilöistä, ei tarkkaan muista, mutta eipä sitä tarvinnut paljon osoitella, että tämmöinen lotto lähtee. Niin. No siitä tuli sitten ihan traditio. No kyllä, joo. Mikäs teidän tyyli on pelata? Onko teillä joku tietty, milloin te kokoonnutte vai miten te hoidatte tämän peliprosessin? Silloin nuorena, kun vielä jakso, niin silloinhan me veikattiin joka viikko. Eli joka viikko. Ja palautuspäivä oli keskiviikko, tämmöinen lausutaan siellä jossain oli. Ja mutta silloinhan meillä oli vakio, se mikä vei suurimman osan ajasta. Paljonkohan niitä oli niitä kuponkia, joita per kierros, kun niitä hajotettiin niin niitä voi olla niin paljon. Eli se oli erittäin aikaaviiva juttu. Mutta se sitten varmaan muiden kiireiden takia jäi se vakioveikkaus pois. Ja niin kuin tuossa todettiin, niin tuo Jouko äitihän se pisti paremmaksi. Ihan lonkalta ja meidän ammattilaisia vastaan, niin ehkä se nyt sitten katsottiin, että ei tämä meille ole mikään tuottosa juttu. Ja sillä tavalla se jäi ihan luonnostaan pois. Mutta olette kuitenkin jatkaneet 50 vuotta, että mikä on saanut jatkaa? Vaimot on pakottanut. No, ehkä pikkusen pitää peruutella siinä, mutta... Mutta ei meillä ole koskaan tullut mieleen, että on niin lopetettu tällä porukalla, mikä nyt on alun perin. Se on niin pieni. Se on aina siinä sivussa, se on aina täytettävä. Se on enemmän niin kuin tälleen huumorin kanssa. Ja sitten onhan meillä nyt varmaan jäänyt käsittelemättä tämmöiset päivän poliittiset kysymykset. Mehän kun veikattaa, niin aika usein niin on jotain valtakunnassa tämmöisiä ykkösjuttuja. Niin. Tänä kenties valkoposkihanhet ynnä muut. Ja tämmöiset, niin nehän myykään käsitellään ja sitten se ei ole varmaan salaus, kun meillä on eri puoluekannan. Kunnallisneuvos muun muassa tässä. Eri puoluekantoa edustajia, niin me ollaan yllättävän hyvin pärjätty. Ei ole vielä koskaan tapeltu, mutta keskusteltu on kuitenkin asioista ja se on ollut aika mukava. Tämä on tämmöinen tietokone meiltä. Tämä on tärkeä juttu. Ja sitten tästä löytyy niitä kyniä. Tätä ei käytetä kuin silloin, kun rupeaa tuntumaan siitä, että nyt se tulee. Onko kynä ollut usein käytössä? Tämä on Ferrari nimeltä minun mielestä. Kyllä, Ferrari. Silloin muuta Ferrariä. Onko kerran mennyt perään veikkaamaan? Joo. Kerran ollut käytössä. Kyllä, mutta kun sitten ei se osunut. Meillä on näille heikkonäköisille. Heikkonäköisille, joita on kaikki muut paitsi minä. Näitä on käytetty. Tuli näitä lasia, joita käyttää lähinnä Jouko. Kaikilla muilla on Paris. Joka sanoo, että hän on ikinäkijä, mutta sitten kun tosi paikka on, niin ei sinne mitään.